Mun koko editor on ihan... Joo, bugfix ei tarvita. Sinkku ei toimia. Mä en edes tiedä mitä mä teen. Mä en edes tiedä mitä mä koitan tehdä. Joo, mä koitan tehdä jotain niinku layout. Eiku siis taas sellaista challengea, mutta jotain. Ei mitään. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä koitan tehdä haasteen taas. Mutta joo. Oi. Mä oon niin hyvä tässä pelissä. Joo. Ja mä olin rekordoimassa. Mahtavaa. Suorastaan massiivista.